Olit 2011 vuonna tähtitanssija ja nyt tänä vuonna toimit tuomarina. Miten olet itse tullut tähän Tanssitähtien kriuhnaasun kilpailun mukaan? No, se oli semmoinen pieni joulukonsertti, jossa Jaakko Panula mua pyysi. Ja mä olin ihan heti valmis. Että se oli niin kuin mun suuri haave, joka toteutui. Joo. Oletko ollut myös jossain toisessa kilpailussa joko kilpailijana tai tuomarina? Kyllä, 10 vuotta olen jo pyörittänyt semmoista lasten ja nuorten karaoke-kisaa, jossa sitten mennään nämä maakunnat. Niitä on 6 kuntaa tässä lähellä, Kauhajoelta aloitettu 10 vuotta sitten. Se on suuri tapahtuma edelleen Räimiskällä. Siellä on 35 laulajaa ja siinä sitten vähän pitää katsoa rytmitajua ja kappalevalintaa ja esiintymistä. Eli kokemusta on ainakin korvissa. Joo. Minkälainen kokemus oli olla viime vuonna mukana kilpailemassa Tanssitähtien kriuhnaasussa ja oliko siitä mitään hyötyä? No, kokemuksena se on niin kuin semmoinen kulttuuripläjäys, voi sanoa. Jos mä ajattelen, että jos mä olisin jäänyt sitä pois, niin kyllä mulla olisi tyhjä aukko siinä elämänkohtaa. Että hyvällä fiiliksellä on ihan menty ihan sieltä, kun Jaakko kysyi, että tuukko mukaan, niin siitä on menty vähän niin kuin ilmassa. Ja kokemusta on tullut sillai itseluottamusta ja itsevarmuutta ja esiintymiseen, niin kuin tuossa laulajahommaskin, niin mitä mä teen, niin monella tapaa. Kaikki ihmiset on niin kuin herkemmin tullut juttelemaan ja kehumaan, että hienosti tanssit ja siis niin kuin sillä lailla. Se on ollut tosi mukava. Joo. Miten aiot arvostella tämän vuoden kilpailussa, eli minkälaiset kriteerit sinulla on? Kyllä ne kriteerit on just siinä, että tanssitaito, musiikkivalinta, hymy, se on tärkeää. Että jos joku moka tulee, niin se on sitten kyllä, kun pikkasen hymyilee, niin kaikki annetaan anteeksi. Se on vähän laulaja hommiskin samalla lailla. Että sitten rumpas tietysti, jos joku tanssii rumpaa, kun mä itse tanssin viime vuonna, niin kyllä se jalkaterä on sitten semmoinen, että se rumpan se hienous tulee justiin sitä jalkaterän jutusta ja sitten käsistä. Niin kyllä mä nyt osaan vähän sitä ainakin ihan oikeasti niin kuin tuomaroida. Ja sitten semmoinen parin niin kuin semmoinen yhteistyö ja kunnioitus, se näkyy ihan heti. Voiko arvostella suoraan arvosteluperusteiden mukaisesti vai onko kilpatanssin tuomarointi enemmän objektiivista ja tulkinnanvaraista? No, mun kohdalla tämä tuomarointi on ihan tulkintaa, tunnetta, fiilistä. Valot tekee paljon siellä salis, musiikki, minkä on valinnut kappaleekseen. Kyllä nämä on varmaan ne mun päällimmäiset kriteerit. Joo. Mitä hankaluuksia arvostelemiseen liittyy? No, se on juuri se, että onko sopiva pari ja sitten se, että onko kaikilla ollut yhtä paljon aikaa harjoitella. Että sehän näkyy suoraan sitten siinä kyllä. Että meilläkin oli melkein 50 tuntia harjoitusta ja joillakin oli 20 tuntia, niin kyllä väkisinkin näkyy, että kyllähän siinä on hankaluuksia. Ja sitten se juuri, että kuinka sen tilan käyttää sitten siinä tanssiessa. Että kyllä siinä paljon on hankaluutta. Mutta ei muuta kuin iloisin mieli ja rohkeasti sinne, niin hienoja hetkiä. Yksi vakiotanssi, jonka tanssiparit tanssivat kilpailussa, on viininvalssi. Miltä sinun mielestä se näyttää kaunis viininvalssi? Kyllä se näyttää kauniilta. Se on niitä sellaisia tanssia, mitä mä oon elämäni aikana halunnut aina oppia. Ja se viime vuonna me otettiin niin kuin vapaa-valinta-asena juuri wienervalssi. Ja se oli kyllä, siinä se menee niin kuin eteenpäin niin nopeasti. Se tarvii ison tilan
Ja sitten kun se on hyvin yksinkertainen, niin me keksittiin semmoinen tarina sille. Kappaleeksi valittiin Kuun poika. Nainen, siis minä tanssijana rukoilin kuuta, että jos mä saisin miehen. Ja sitten kuu lupasi sen miehen mulle, jos minä annan sille lapsen. Ja niin se tarina sitten, minä sain tanssiparin siitä ja sitten tanssittiin hetken aikaa ja sitten yhtäkkiä tanssipari tappoi mun sinne lavalle. Otti multa sen lapsen ja antoi kuulle. Siinä oli semmoinen tarina. Ja valomiehet, alkoi sillä lailla, että se oli se kuu siellä, ihan pimeä sali ja se kuu vain loisti sieltä. En tiedä sitten ymmärtikö ihmiset sitä, mutta se oli meidän tarina. Joo. Ja mitä vinkkejä sä antaisit nyt tämän vuoden kilpatanssijoille? Ensiksikin käydä siellä edellisenä päivänä ja vähän ennemminkin siinä tilassa, mihin on. Ja koittaa tanssikenkiä, kuinka ne liukee siinä lattiassa, koska se on ihan erimoinen kuin taas nämä harjoituslattiat. Se on yksi. Ja sitten valomiesten kanssa rohkeasti mennä katsomaan, minkä fiiliksen haluaa, mitä haluaa niin kuin niiltä. Että musiikkihan tulee aivan hyvin sieltä, että se on niin kuin räjähtää koko sali, vaikka se on niin iso tila. Niin se on tietysti hyvin tärkeä. Niin, rento meininki ja sitten se hymy. Se on tärkeä. Joo, kiitos. Kiitos.